Pyörittää joku. Tää ainakin mulla pyörii jo, että voitte aloittaa. Onks kellään kelloa? No niin, ai vittu! Jussi pistää sieltä niin ajastimen pyörimään. Sulla pyörii. Tässä on niin avaamattomia mehupurkkeja, kukaan tarkistaa. Sineetit on kaikissa. Kyllä. Joo, ruksuu. Kyllä. Nyt ne voi varmaan niinku avata niinku Kyllä. etukäteen. 33 senttilitran lasit on, että tää vielä tarkistaa tää asia. Jaa, niinku lasista vedä. Joo, mä ajattelin käydä tämmöstä tekemään. Niin kyseessähän on siis appelsiinimehun Suomen ennätyksen rikkominen, joka tällä hetkellä oli 3 litraa ajassa 3.48. Oliko näin? Kyllä. Mitä se YouTubessa veti se kaveri? Se veti 2 ja jotain. Se nyt on semmonen epävirallinen tulos, niin ei sitä voi laskea. Ei sitä voi laskea. Ja tää ennätysyritystä on sponsoroimassa Itä-Suomen löytötavarapalveluja Onnela Kuopio. Onnella tarjosi lasit. Ja mehut. Onnella tarjoaa huomenna vessapaperia. Mehut joutuu eteen ase maksamaan. Santu tarjosi renniä. Viimeinen lasi on riitti. Leiden vuoren. Joo. Tää viimeiseksi No niin, sano vaan kun kello käy. Onks kellokaveri valmiin? N, Y, T. Nyt. Tuntuuko jaloissa jo? On niin. Se on ensimmäinen. Vaan se. Käypi kusella välillä tulee. 3 minuuttia. Hyvä. Huuteleeko Jussi vaikka 20 sekan väleitä? Nyt on mennyt 30 sekuntia. Litran väliaika 30. Se on mennyt 10 sekuntia. Ne loppukiri vähän yli puolet on vielä. 10 sekkaa per rasi on mennyt suurin piirtein tässä. vähän hidastunut. 45. Jaksaa. No niin, paina. Ilo tuntee tulevan legenda. Vähän muuta kannustamaan tässä naisille. Ajattelin niitä kaikkia naisia pitäisi tällä Suomen ennätyksellä saa. Tai jätät saamatta. Mä voin tarvita sitten 2 litraa lisää tuoren mehua. 5 mukia enää, ei pahaa. Se on niinku puoliväli. Minuutti 15. Ei te tiukkaakaan, no mennä vaan. Helposti nyt näin. No niin. Älä Hannaa. Iso mies. Ei nyt ruveta AVD. No niin, 4. Paljon Jussi on aika. Nyt on minuutti 30 nyt. Reippaasti yli puoliväli nyt vaan. Lopputsemppi. No niin. 3 enää. 3 lasia. 3. Ei paha. Menee. Menee. No niin. Ei sisältö kovaa aikaa, se nyt on niinku, jatka vaan. No niin. Ei haittaa vaikka lahtot sen. Hei kellokään, ei oo mikään vitun pausi nyt. Nyt mistä Leskisen poika on tehty. Mehu on. Mulla on kysyä näköisen housuun. Vaan se. Mennyt nyt 2 minuuttia. Juosse. Tässä menee se YouTube-enarikin rikki ihan heittämällä. Viimeinen. Joo, kyllä raju suoritus. Hei! 2 minuuttia 19 sekuntia 70 sadaa. Tästä kellosta. Ei Oliko se vitsi. YouTube-ennätys oli? 38. Niin 38 se virallinen, mutta YouTubessa on joku toinen. Pystytkö kommentoimaan millään tavalla tää suoritus nyt näin heti jälkeen? Tuntuuko jaloissa nyt? Onko hiki? Menikö jalkoihin? Onko hiki? Ja oksennuksessa kyllä kuvaatte, en tiedä väliä. Tuopin tuoren mehua vois vielä ottaa. Siinä on nyt 9 päivän C-vitamiiniannos. Ei tuu ainakaan. Aina mä tän jakkuilla kielen päälle. Liian kylmä oli. Helpompi sun joo vähän lämpöämään. Joo, kiitos. Sitten kauan numerokin. Nää oli huoneen lämpöstä olla. Ei saa